Se on Suomen terve, Kaljaporinaa. Tällä kertaa keisari Mexican Lager. Aika rampa tortillat tötterölle ja kesärillä tulille. Kevään uutuus keisari Mexican Lager huutelee tulisimmakin keittiön tainnutusyritykset viileän ihanan auon. Raikas jalonsammuttaja tilanteeseen jos toiseenkin. Gluteeniton meksikotyyppinen kevyt lager ollut Pilsner, maissi ja Munich Light, maltainen kevyys, täydennettynä maltisilla humaloinnilla, perle, amarillo ja sitra saavat aikaan mukavan suutuntuman ja miellyttävän kansainvälisen tunnelman. Jep, Prismasta tarttu tämmönen Nokian Panimon. Mä tykkään tästä meksikolaisesta estetiikasta, mutta en ole vielä yhtään hyvää meksikolaistyyppistä olutta maistanut. Joo. Tosiaan tässä on nämä arvot. EBU 19 ja EBC 20, eli varsin vaaleasta ja niin kuin vähän humaloidusta oluista on kyse. Keisarilla on monet olut ollut ihan hyviä. Mutta tosiaan, katsotaanpa miltä näyttää ensimmäinen meksikolaisolut. Tykkääkö mä tästä? Ja tosiaan tuolla Nokian oman panimon, nokianpanimo.fi-sivuilla, niin tuon hinnaksi on laittu 269. Ja mä vähän luulen, että se Prismassa oli suunnilleen tuota luokkaa se hinta. Joo. Varsin vaalea on ollut. Mielenkiintoista. Kirkkaan pullo tai vihreän pullon hajoa ei ole tässä. Mutta tähän ei olekaan pullo, vaan tämä on tölkki. Tämä on mielenkiintoinen juttu nyt. Joo, se paha sivumaku niin loistaa täysin poissaololla. Eli, voidaan nyt sanoa, että se kirkastaan vihreä pullo on täysin epäonnistunut pakkaustapa. Tai sitten Nokian Panimo on onnistunut tekemään semmoisen meksikolaistyyppisen lagerin, mikä on oikeasti hyvä maku. Joo, tää on tämmönen varsin miedonmakuinen, helposti juotava olut. Vähän semmonen happaman puoleinen, ei oo semmoista bulkkilaakerin makeutta tässä ei oo sitä ookaan. Tässä on myös maissia käytetty tässä valmistusaineissa. Ja no humalat kuitenkin on tommosia vähän semmoista katkeruutta tuo kyllä nää humalat tähän. Nyt se huomaa jälkimausta. Mutta joo. Suuria tunteita ei tarjolla, mutta tämän minun niinku inho näitä tämän tyyppisiä oluita kohtaan, niin tämä onnistui nyt niin kuin kääntämään neutraalin puolelle, elikkä no, jos on niin monta negatiivista kokemusta ollut, niin kyllä tämä nyt ansaitsee jatkuvasti peukun, että peukku tälle, ja tölökki on hyvä oluen säilymiseen, kyllä, pahat mautia ja pois, moro.